Kyllä! Se on season 3 ja jakso 25 siis tästä video-unboxerista. Jees! Okei, hei, semmoista ensin ajattelin tässä sanoa, että kun mä oon pitkään tässä vähän funtsinut, että perhana viekö, mä haluaisin tehdä live-lähetyksen, niin nythän on, kuulkaa, ensi maanantaina, siis huomenna, niin on tulossa vappu. Eli mä ajattelin nyt pitää tämmösen vapun erikoislähetyksen. Eli mä kattelin leffa, otan siinä pari punssia ja heitän paskaa läppää ja aloitetaan siinä joskus yhden maissa YouTubessa sitten vappupäivänä tai vappuaattona. Että tulkaas mun seuraksi sitten ottamaan siinä parit samppaniet tämmösen puhu vähän leffoista. Tähän voitte chatata siinä sitten mun kanssa. Jees, okei, hei. Katsotaan, mail calling, mitä siellä on? Ai vittu, oi. Ui, Pumping Iron, The Women, eli Pumping Iron 2. Joo, tää on aikamoinen jatko-osa siis Arnoldin kehonrakennusvideolle, tai siis kehonrakennusdokumentille, tai siis ei se oikeastaan pelkästään Arnoldin elokuva ole, ja se dokumenttihan tehtiin paljon ennen kuin Arnoldi jo mikään movie staari oli. Mutta kieltämättä niin kaikki Pumping Iron ensimmäisen nähneet varmaan voi olla samaa mieltä siitä, että Arnold on siinä kyllä niin kuin kiistatta se koko shown tähti. Ja tätä kakkososaa nyt en varmasti ole kyllä nähnyt, eikä varmaan moni muukaan. Moni muukaan varmaan tämänkin ohjelman katsojista ei tiennyt, että Pumping Ironilla on jatko-osa, mutta totta se on, siinä se on. Ja meillä on tässä tämmönen Pumping Iron, kehonrakentaja tyttö on tässä, tai nainen siis, on etukannessa, kyllä. Kova tiukka taistelu mestaruustittelistä naisten välillä. Pumping Iron. Kuuma seuraaja sykkivän musiikin tahdossa muun muassa Grace Jones ja Sting saat seurata Rachel McLishin, Lydia Jengin, B. Francisin ja Carl Dunlapin kamppailua voittajatitleistä. Caesars palasen maailman kuping mestaruudesta. Okei. Okay. Ja tosiaan, mitä? Tän luokka on jännitys, kehonrakennus. Siis tää on jännitys ja kehonrakennus. Niin kuin siis hetkinen. Tää on kyllä taatusti niin kuin, ei ole tämmöistä genreä, ei ole kyllä missään muussa suomalaisessa VHS. Mikä niin jännitys? Miten, siis jos tämä on samanlainen dokumentti kuin se ensimmäinen, miten se on jännitys? Vai tarkoitaan siinä niin kuin, varmaan niin kuin, muskeleiden jännitys? Vittu, siinä vedetään, jännitetään vähän niin kuin, muskelia. Sitä se varmaan tarkoittaa. Pakostikki. Joo. Siinä on Pumping Iron. Sitten tämä löysin tuolta Tampereen videodivarista, 5-tähden filmidivarista, missä on ihan mukava VHS-valikoimakin vielä. Kannattaa käydä poikkeamassa siellä, mutta tämä on sitten Kamras-elokuva, tai siis Kamras-tuotannon julkaisu, ilmeisesti tämä näyttää kyllä Kamrakselta. Tässä ei kyllä lue mitään, mutta on se, vittu varmasti on. Ne julkaisi just tämän tyylistä. Eli Ritari Jiang Hu, paras elokuva, Fantasy Film Fest, mitä? Fantaky, no niin, hieno, nice going Kamras, niin kuin Fantasy C-llä kirjoitettu. Joo, meni heti siinäkin vituiksi. Eli joo, tää on Leslie Cheung, Brigitte bla bla bla, joo, mikähän tän alkuperäinen nimi sitten on? Onks tää joku tämmönen, mitä on esimerkiksi Made in Hongkongin julkaistu? Voisko tää olla varmaan... Voisiko täällä joku Moon Warriors tai joku semmonen? En todellakaan tiedä. Saakeli, unohdin katsoa ennen tätä, kun lähdin nauhoittamaan tätä videoa, että mikähän tää on oikealta nimeltään. Mutta siinä se nyt kuitenkin on tämmönen Kamrasin julkaisu hongkongilaisesta Wuxia-elokuvasta. Vai sanotaanko tätä Wuxia, missä on tämmösiä niinku... On niinku tämmösiä fantasia-elementtejä sitten varmaan, paljon virefuuta ja sen semmoista. No... Miekkamies saakojen hienompia joutsen lauluja palauttaa uskon puhtaisiin tunteisiin ja puhtaaseen elokuvan Länsiväylä. Okei, no niin, mutta hei, ei varmaan mitään yleisempiä julkaisuja kyllä tässä sitten. Pitkään se siinä hyllyssä oli ennen kuin mä sitten jaksoin ottaa. Sitten, ui, hyvää ruokahalua. Mitä? Sankarimme grillijuhlan ruokalistalla, elikkä Cannibal Woman in the Avocado Jungle of Death. Eli tää on näitä tämmösiä hassuhauskoja
tissitoiminta, naiselokuvia kyllä. Mä en muista, oliko tässä tissejä, koska siis tässä on aika pieni ikärajakin kyllä. Sehän ei tietenkään Suomessa tarkoita sitä, etteikö voisi olla tissejä, vaikka ikäraja onkin 12. Mutta siis, joo, en muista. Siis olen nähnyt tämän elokuvan, löytyy tuolta Grindhouse DVD, 88 Filmsin julkaisema muistaakseni UK-DVD. Siitä on aikaa, kun on kattonut sen, mutta muistaakseni ihan hassu, pikku hauska elokuva kyllä. Ja tää Esseltä video, niin ei tää nyt varmaan mikään kauhean yleinen kasetti kyllä oo. Kukas tän oli ohjannut tota? Tää on joku J.D. Athens ja sitten Shannon Tweed, Adrienne Barbeau, elikkä siis John Carpenterin, oliko se peräti naimisissa sen kanssa sitten siinä niinku Escape from New Yorkin jälkeen tai jotain. Mutta joo, hyvät kannut on kummallakin kyllä ja tässä on. Hyvää meininkiä, kyllä. Hauska kalkkuna elokuva. Sitten, ui saakeli, perkeleen saatana. Niin, ui, tää olisi varmasti ollut kyllä niin kuin ihan supersäkki matskuakin. Mutta kyseessä on Betamax-kasetti sekä tässä on värikopiokanne tässä. Kostajassa, eli Vengeance-elokuvassa, eli Suomen 3M-julkaisema Vengeance. Erittäin, erittäin harvina näinen länkkärielokuva, ja tosiaan niin Suomen 3M-julkaisu, mitä en ole kyllä aikaisemmin myynnissä ainakaan kauheasti nähnyt, kyllä tästä on moni varmaan maksanut useita kymppejä, mutta tämä lähti kyllä ihan hyvää hintaa sitten, on tästä ylpeä kyllä. Ja nyt kun on toi Betamax-naurikin, niin sen saa sitten hienosti kaapattua, sikäli mikäli se on hyvässä kunnossa. Pitäisi olla, kyllä. Mutta siis tämähän löytyi, mä kaivoin tuosta DVDn esiin. Ei tästä nyt ihan kauhean kauaa, kun mä kattelin tämän Code Redin DVDn. Eli kyseessä on ihan ok kostovesterni, kyllä. Ei nyt mun välttämättä puhua mistään Sergio Leone-tason westernistä, mutta kuitenkin ihan ok lännen kuva, että suosittelen, jos tulee vastaan, vähän epäilen, että ei kauhean usein kyllä ainakaan tota fiksiä tuu vastaan, mutta varmaankin Code Redin DVD:tä varmaan saa kyllä vielä kohtalaisesti vielä. En tiedä, kyllä siis Code Reditkin alkaa olla aika harvinaisia DVD:tä, tai siis niin kuin ne menee nopeasti out of print ja sitten niitä ei saa oikein mistään. Mutta joo, anyway, right on. Siinä oli mun mail call ja sitten mennään tietysti itse asiaan, eli unboxaamaan. Oi saatana, meillä on ensimmäisen Junomedian Death Before Dishonor, kunnia tai kuolema, Fred Dreyer, Junomedia. Hetkinen, mä oon käsitellyt tän aikaisemmin, en muista missä jaksossa, mutta ihan varmasti mä oon kyllä filmannut tän, kun mä oon tän käsitellyt. Eli tää on, joo, ihan ok kaseritoiminta-elokuvalla. Vissi se porauskohta oli leikattu tästä, kun se poraa. Mitä, poraako se polveen tai jotain? En mä muista. Jotain sen tyylistä settiä siinä oli. Mutta joo, ei nyt jaksa toiseen kertaan käsitellä. Ei se niin hyvä filmi. Desperate Intruder. Onkohan mä tämänkin käsitellyt? En tiedä, mutta niinku tässä, kuten näette, niin sinikantista Junomedia taas on. Taitavasti tehty thrilleri, pääosassa Meg Foster, Nick Mancuso ja Claude Akins. Sokia nainen rakastuu karkimatkalla olevaan rikolliseen. No niin. Eli tää on joku tämmönen thrilleri juttu, ihan ok kansi tälläin varmaan. Hetkinen, story by Don Mitchell. Olis Don Mitchell, mistä se on tuttu? Ei kai, onko se jostain tuttu? En mä tiedä. No, mutta Meg Foster ainakin on tuttu. Sehän on tää naishenkilö, jolla on hienot silmät, hypnoottiset silmät. Näyttelee muun muassa Evil Lynia elokuvassa Heman, Masters of the Universe. Jee. Yeah. Robin Hood, jees. Onko tää joku lastenfilmi sitten? Perkele. Ei tää on lastenfilmi, onhan tää ihan oikea filmi. Vittu aina pistää tämmösiä kansia, tää näyttää ihan piirretyltä elokuvalta, kun se on tämmönen kansi, saatan. Että niinku huonoa markkinointia, mutta niinku I suppose niinku nykyajana se varmaan niinku on ihan hauskaa nostalgia tämmöset kannet. Ei oo ketään tekijöissä, ei oo ketään tuttuja, paitsi Roddy McDowall, no niin, nythän puhutaan asiaa, sehän on hieno näyttelijä, näytellyt muun muassa Class of 1984issa, joo, Roddy McDowall. No joo, tää on joku tämmönen komedia-elokuva, The Zany Adventures of Robin Hood, en tiedä sitä sen enempää. Ei oo ikinä oikeastaan noin Robin Hoodit sillain kiinnostanut, oikeastaan ihan sama. Jane and the Lost City. No niin, nyt on siisti kansi. Olisiko tää joku vähän niinku Indiana Jones
klooni voi hyvinkin olla. Terry Marcel, se on jostain tuttu nimi. New World Pictures on ainakin tuttu nimi. Se on tuota Roger Cormanin tämä halpa tuotantofirma. Tehnyt monta hyvää filmiä. Jane, sarjakuvahahmojen seksikäs klassikko, kurvikas blondi, joka hurmaa katsojansa viettämällä sensuaalilla avuttomuudellaan. No joo, tää on just tämmösen, mistä feministit varmaan rakastaa yli kaiken tämmönen. Sensuaali avuttomuus kyllä on hyviä, naisten hyveitä. Joo, kyllä tää vaikuttaa olevan tämmönen joku Indiana Jones klooni sitten. Nice. Noise. Ui. Wheels of fire, vittu. Wheels of fire burning bright right across the sky. Siinä vähän teille Manovaaria tohon väliin. Mutta siis Kirjo Santiakon elokuva Wheels of fire. Ja siis niin kuin tätähän on julkaistu, Junomedia on julkaissut tämän kahdella eri kansilla, ja tämä valokuvakansi on se, niistä mun ymmärtääkseni, se harvinaisempi. Eli se toinen kansi, mikä on mun mielestä ihan oikeastaan siistimpi, siis se, missä on tämä maalattu kuva tästä äijästä, millä on pistooli tällainen, tai haulikko siellä niinku selän takana, se on se paljon yleisempi. Itse asiassa tätä mä en ole aikaisemmin nähnyt, tätä valokuvakansilla varustettua julkaisua. Mulla se toki aikaisemmin se toinen oli tossa, ja mä myin sen, koska mä luulin, että se on varmaan tää on se sama, mutta niinku nythän se todistettiin, että olin väärässä. Oli kuin olikin valokuvakantinen julkaisu. Nyt tarvii sitten varmaan ostaa taas takaisin se piirretyllä kannella. Ei vaiskaan. Kyllä mä varmaan tuun ilmaankin toimeen. Kyseessähän on tämmönen Mad Max-klooni, ja Kirjo H. Santiakon on tunnettu näistä halvoista klooneista, ja niitä se tehtaili siellä Filippiineillä aikanaan 70-80-luvulla tosi paljon kyllä. Ja siellä länkkärinäyttelijöitä meni siinä näyttelemään niiden leffoja, niitä niin kuin toteutettiin nopeasti ja halvalla, ja niitä tuotiin sitten niin kuin länsimaihin aina Suomeen asti videolle kaikkia videovuokraamojen nutipäitä sitten hämäämään kyllä, että kun annettiin uskotella, että kyseessä on niin kuin Hollywood-elokuva, mitä se ei todellakaan ole. Mutta siis onhan näissä oma viihteensä kyllä, ja hauskoja elokuvia ovat. Kirjohan Santiakolta on, oliko se on Suomessakin julkaistu, on toi, sanot nyt toi, no ainakin Kostaja, Final Mission, ja sitten se ei ole kyllä ydinsodan jälkeinen, vaan siis se nimi, mitä mä haen päähän, on Striker, Aavikon varjo, ja sitten oli Dune Warriors. Nämä nyt tuli ensimmäisenä näistä Kirjo H. Santiakon ydinsodan jälkeisistä filmeistä ensimmäisenä mieleen, mutta niin kuin, ja sitten on taas tietysti Wheels of Fire, joo. On sillä varmasti muutakin, mutta niin kuin ne mä nyt keksin. Mutta hieno tämä valokuvakantinen julkaisu, siinä se on. Ja hyllyssä pysyy. Ei muuta voi. Isänsä poika. No niin. Äsken oli hirveätä hehkutusta, niin tästä mä nyt en kyllä kauheasti voi sitten. En tiedä tästä mitään. Every child needs a champion. Every man needs a friend. John Cassavetes ja Billy Dee Williams. No niin. Directed by Eric Weston, eli siis sama äijä, joka on ohjannut tämän videonästi Evil Speakin. Joo. Voisikohan tässä olla jotain järkeä tässä filmissä? En tiedä, voi ehkä ollakin. Hän on vahva, kova ja itsepäinen ja 10-vuotias. No niin, joo, siihen loppu. Siihen loppu mun takakannen lukemishommat sitten. Isänsä poika. Selvä juttu. Dirt Bike Kid. Noniin, nyt on vauhdikas kansi. Joku jätkä ajaa, ilmeisesti lentää ikkunasta, pilvenpiirtäjän ikkunasta ulos justiin tässä kuvassa. Mä kyllä vähän veikkaan, että tää poika tulee kyllä kuoleen tän ilmalennon seurauksena kyllä. Mutta ei mähdä mitään. Tää on taiteilijan näkymys tästä elokuvasta, joka on. Jack rakastaa moottori... Mitä? Jack rakastaa moottori... Pyöriä. Kattokaa nyt. Pyöriä. Mutta hänellä ei ole varaa ostaa sellaista. Oikeesti. Come on. Junomedia. Niin kuin siis ensimmäinen lihavoitu lause takakannessa. Eikö ne ole niin kuin sen vertaa? Niin kuin? Siis toi on niin iso virhe, että ei voi edes olla näkemättä kirjoitusvirhettä. Hohoja. No, mutta tää on joku tämmönen nuorten elokuva. Ja ilmeisesti jonkun moottoriurheilun ympärillä pyörivä elokuva. No niin, hyvä juttu. Ai saatana, sitten meillä on hei taas
Concorde, Concorde-tuotanto, oliko tämä New World Pictures, joka tapauksessa Roger Cormanin tuottama elokuva Cocaine Wars. Itse asiassa mä oon featuroinut tämän jo, oliko se video Unboxer 25, miksi mä muistan tämän, oli se, että mä just tänään katoin, että missäs jaksossa mä featuroin tämän. By the way, muuten Videospacesta löytää, siis jos sä pistät Cocaine Wars, siinä on liitettynä se video, missä mä oon käsitellyt sitä elokuvaa niissä, missä mä oon muistanut ja jaksanut sen merkitä, mutta tästä se löytyi, se oli se joku 25 seasoni kakkosesta tai jotain. Mutta niin kun se, miksi mä en sitä kaapannut, koska siis se Cocaine Wars, mitä mä silloin koitin kaapata, niin oli siis ihan paskassa kunnossa. Siis semmonen justi hajoava kasetti, mikä suttaa niin kuvapäät. Katsotaas, mistä maasta tää on sitten, ei vittuu. Made in Norway, yes. Sillä on niinku suuremmat säänsit olla niin semmonen, joka ei hajo. Okei, no niin, toivottavasti tää toimii nyt sitten. Mutta siis, miksi mä oon niin innoissani niin Cocaine Warsista on, no sen takia, että se on Roger Cormanin tuottama. Siinä on siisti kansikuva ja myöskin se, että tää on Suomessa kielletty. Eli siis videovalvonta tai valtion elokuvatarkastama sitten näitä, siinä on 80-luvun lopussa ja 90-luvun alussa, ne kävi kaikkia läpi, mitä ei ollut tarkastettu, mitkä oli vuokraamossa. Ja ne löysi sitten muun muassa Cocaine Warsin, että se oli kuulemma sisälsi liian raistavaa väkivaltaa suomalaisille ja kieltoon meni. Eli siis tässä on siis niin kuin tää kasetti, mikä on Suomessa on kielletty sitten. En tiedä, onko sitä leikattu, en nyt muista tähän hätään, todennäköisesti ehkä on, mutta toivottavasti ei, koska niin kuin mä oikeasti odotan tämän elokuvan katselemista. Ja toivottavasti se on hyvässä kunnossa, mä saan sen tosiaan kaapattua. Ui, vittu, Cocaine Wars, joo, saatana. Käykää katsoa sitä Videospacet, mulla on siellä lista, että niin kuin Suomessa kielletty, Suomi-versiot, jotka on Suomessa kielletty, ja siinä on just tämän tyylistä vastaavaa hyvää kamaa. Ai saatana, ai, kyllä se on mukavaa unboxat. Varaosat, eli Clonus Horror. No niin, eli mulla on tää aikaisemmin löyty jo niin se oli se, mikäs julkaisija se oli? No toisen julkaisijan julkaisema, mutta tää on VTC-video julkaisema, eli siis Clonus Horror. Ja mä tykkään tästä kansikuvasta, tässä on niinku sormet, korvat, silmät. Eli ne on niinku tuolla, tää on joku, ilmeisesti joku varaosalaitos, missä puretaan ihmisiä varaosiksi ja ne on pistetty hienosti labeloitu nämä laatikot sitten tälläin korvat, sormet, silmät tällä, että löytää sit varmasti. Kuinkahan hyvin ihmiselimet säilyy, jos ne säilytään tommoseen metallilaatikkoon, en tiedä kyllä. No, mutta siis kuitenkin, eli tää on tää tämmöstä 70-luvun paranoia-trilleriä. Mä en oo vieläkään ennättänyt ehkä sitä katsoa sitä ensimmäistäkään julkaisua tästä, mutta niin kun onhan se toki hyvä olla tää siisteellä VTC-videon kansilla tää toinenkin julkaisu sitten hyllyssä. Mahtavaa. Ui, Captain America. Ja tää ei oo mikään uusi Marvelin paskahousufilmi, vaan tää on näitä... Tämä on Filippe Moran musikaalielokuva 70-luvun lopusta, missä näyttelee muun muassa Christopher Lee. Joo, eli tämä on aika uskomaton. No siis mä en kyllä tiedä, mitä vittua tämän tekee mukaan Captain Amerikan kanssa, koska tämä on The Return of Captain Invincible, eikä täällä mun ymmärtääkseni mitään tekemistä niin kuin Marvelin kanssa, kyllä. Mutta siis australialainen leffa, ja siis mä oon muistaakseni featuroinut tämän jossain jaksossa, tai ei varmaan ehkä oo, koska se on mulla hyllyssä, mutta se on ollut mun hyllyssä niin kauan, että mä en kyllä varmasti aikaisemmin unboxannut se mitään. Mutta siis hieno kalkkuna klassikko elokuva, jos ette ole nähnyt, niin täällä olisi kyllä tuplakappale siitä, että jos kiinnostaa musikaali, missä on Christopher Lee ja supersankari meininki. Joo. Paljon parempi kuin Marvel Universal filmit. Ja hei, tää on ainakin ollut, näitä mä en ikinä voi unohtaa, näitä tämmösiä box office video film presents kansia, en tietenkään, niin siis nämä kannet on niinku just semmosia, tai siis tää box office video, ne on just semmosia, niinku mitä ei kyllä, niinku, ne pysyy mielessä ikuisesti. Joo, ei siitä, siinä oli ne kaksi aihetta, kaksi asiaa tosta, mitkä on aiheellista sanoa. Skulldukkery, manattu, tääkin on ollut, ja tää oli jo, sekin oli tossa, mä tarkastin, tää oli joko siinä season kakkosen,
osa 25 tai 36, jotain semmoista, mutta tää on käynyt. Ja viimeis mä sanoin tätä samaa asiaa, mutta mitä nämä kuvat tässä takkakannessa on? Niin kuin, näyttää siltä, että tämä on joku animaatioelokuva, mutta niin kuin, ihan niin kuin nämä olisi jostain niin kuin, tiedätkö, lautapelin takakannesta otettu nämä kuvat. Ja varmaan ehkä onkin, joo, mutta niin kuin kansi, etukansi on kyllä tosi siisti, tuommoinen paidaton nainen suutelemassa pääkalloa, ja sitten täällä on tämmöisiä roolipelikuvia takakannessa. No, no, juu. En ole kyllä ihan totakaan kerennyt ihan vielä katsomaan. Ei. Moukan tuuri. Okei, onko tämä joku hevospoolopeli, filmi siis? No, näyttää kyllä ihan paskalla. Lloyd Walter Matthau. No Walter Matthau, se on ihan hyvä näyttelijä. On hevosten katsastaja, kasvattaja, ei katsastaja, joka samalla yrittää yksin kasvattaa 3 hevoshulluja poikansa. Oikeasti vittu, mä en jaksa edes lukea tätä takakantaa. Niin kuin, ei, sori, oikeasti, ei jaksa. Curtains, painajaisuni. Tämäkin näyttää niin tutulta, että mulla varmaan on ollut. Tai sitten tästä on ehkä ollut tuo harvinaisten filmien myyntipalsta jotain, tiedäkö, Blu-ray-myynti-ilmoitus, tai jostain mä tämän kansikuva. Muistan, siis tämähän on julkaistu, hiljattain on USA:ssa julkaistu Blu-ray, ja en ole siis ikinä kyllä nähnyt tätä elokuvaa. Hyvät näyttelijät, se näyttää olevan John Vernon, Samantha Eggar. Joo, naiset saattavat olla yksiä perkeleitä halutessaan tulla tähdeksi. Pirullinen murhaleikki erotti sen viikonlopun aikana loistohuvilassa. Nonni, sehän kuulostaa hyvältä, ja kansi on kyllä ihan siisti, tommonen nukke tulee tommoteen, mikä toi nyt on, tommonen joku naamaverhon takaa tai jotain, no. Mielenkiintoinen idea, kansikuva, joo. Jees. Alrighty then. Sokea kauhu, Mia Farrow. Tää on vittu, mä oon varmasti joskus nähnyt tämän. Se on, missä toi näyttelee, toi Mia Farrow näyttelee sokeita muijaa. Ja joku murhaaja terrorisoi sitä sitten. Jos se nyt ihan väärin muista. Nuori sokea tyttö. Nuorisokio puolustuskyvytön ja yksin murhaajan kanssa. No niin, en mä väärin muista. Joo. Ja siis niin kuin kyseessähän on RCA VCM kamera camcover julkaisu, jota on siis varmaan aika yleinen. Yleinen julkaisu, kuten varmaan tämäkin Yö ilman todistajaa. George Peppard, Richard Kyle, In Pendulum. Joo, tää on tämmönen joku filmijuttu sitten tämä vuodelta 69, aika vanha. Joo, luki siinä oikeasti 60. Joo. Se on semmonen. Sitten meillä on hei täällä joku räjähdyspiste. Kyseessä ei ole Tommy Lee Jones -elokuva, vaan kyseessä on joku tämmönen, onkohan tästä joku TV-minisarja, missä on siis Rod Serling Steiger ja Anthony Perkins. Eli osa 1 ja 2 on tässä, ja Casino Video on julkaissut tämä. Joo, onko tämä joku terroristihomma, missä jotain rättipäitä vai? Joo. David Sokarev tulee luennoimaan Lontooseen fanaattiset palestinaiset vapautustaistelijat, bla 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 bla, joo, IRA ja jotain tämmöistä. Terroristimeininki. Ooni, ei kai siinä mitään, näyttää ihan ok. Ja Anthony Perkins, se on aina Anthony Perkins, kyllä. Sitten hei, vielä yksi oli tässä ennen tietysti teidän odottamista supersäkkiä, on Matka tuntemattomaan. Isän ei olisi pitänyt lähteä tänään. No niin. Edward Woodward, eli suoraan tuosta leffasta Wicker Man, ja sitten jotain muita muijia siinä näyttelee, ja ikäraja on 18, ja jälleen kerran Casino Videon julkaisu, eli siis varmaan joku tämmöinen brittikauhu juttu. Joo, tää näyttää kyllä hyvältä. First Principle Film Productions. Joo. Joo, ei oo, en oo aikaisemmin tämmöstä kyllä nähnyt missään myynnissä, että niinku, lieneekö harvinainen, kertokaa mulla, pistäkää kommenttia, joo. Nice, yes. Joo, siinä oli tää laatikko, ja sittenhän meillä on vielä supersäkki. Badam! Oi, Elefant Mannen, eli Elefantti Manne, tai siis oikeastaan Elefantti Mies, eli David Lynchin elokuva vuodelta, olikos tää nyt 80, kun tää on, joo,
David Lynch-elokuva vuodelta 80, eli tämähän oli David Lynchin seuraava elokuva Eraserheadin jälkeen, ja kieltämättä varmaan mies sai aikamoiset kannukset sitten tällä Eraserheadillä ja pääsi sitten tekemään Brooks Filmsille tämmöistä tilaustyötä, siis tästä elefanttimiehen tarinasta. Eli siis tämähän on 1800-luvulle sijoittuva tositapahtumiin perustuva vilmi, missä on Anthony Hopkins näyttelee tämmöistä lääkäriä vai mikä kidurki se oli. Ja se löytää sitten tämmöinen epämuodostuneen äijän, kerjäläisäijän, kadultako se löytyi tai jotain, mutta se ottaa sen vähän niin kuin hoteisiinsa ja koittaa niin kuin auttaa sitä ja parantaa sitä niin kuin, ja niin kuin tehdä sitä ihmismäisemmän näköisen ja jotain niin kuin opettaa sen ihmisten tavoille ja sitten se pääsee niin kuin seurapiireihin ja jne. Mutta niin kuin erittäin hyvä elokuva, erittäin raadollinen elokuva kyllä ja tässä on niin kuin paljon samaa tunnelmaa kuin Eraserheadissä, vaikka siis juonihan on ihan erilainen, mutta kuitenkin se tunnelma ja siis niin kuin nimenomaan tämä mustavalkoinen elokuva tämäkin, niin se on kyllä onnistuu kapturoimaan oikein hyvin kyllä niin kuin tämmöisen ahdistavuuden ja viktoriaanisen ajan Lontoon tämmöisen niin kuin luokka, yhteiskunta, vitutuksen, sanotaan näin. Joo, tosiaan Anthony Hopkins ja John Hurt näyttelee taas John Hurt tätä elefanttimiestä. Ja, että oikein suositteltava elokuva, jos ette ole nähnyt, niin kuin hommatkaa ihmeessä tämän käsinsä. Ja siis kyseessähän on Tornemin videojulkaisu, ja tässä on just tämä, että jostain kumman syystä, niin kuin tämä takakansi on, tämä ei ole mikään tarra, tämä on suomenkielistä tekstiä, mutta niin kuin, miksi ne on niin kuin pitänyt tämän Elephant Mannen tekstin tähän, niin kuin, tämä on ilmeisesti ruotsalaisesta masterista tämä kansi, mutta minkähän takia ne ei ole niin kuin viittinyt kirjoittaa elefanttimiestä tuohon kanteen, beast the fuck out of me. Mutta kuitenkin niin kuin hieno julkaisu yhtä lailla. Ja muistaakseni tästä on se vanhempi julkaisu, missä on siis niin kuin englanniksi noi takakansitekstit. Mutta tarvii tutkia, onko tosiaan niin. Mutta niin kuin ilmeisesti kaseteilla sinänsä ei ole mitään eroa kyllä. Joo. Siinä se on. Vihdoinkin tämäkin. Tämäkin voin pyyhkiä sen pois bucket listiltä, että filmejä mitä pitää hommata. Toki löytyy se tuolta kyllä niin kuin oikein hienolla Canal Plusan suomalaisena Blu-ray-julkaisuna, mutta niin kuin, eihän meitä ei näe tässä ohjelmassa päivän. Mä näen tämmöiset Blu-ray-hommat sitten kauheasti kyllä hotsita, mutta niin kuin, nämä kasettihommat kyllä hotsittavat. Yes, okei, eiköhän se piisaa, kuulkaa hei tältä kertaa ja hei, nähdäänkö me huomenna sitten vappu-live-lähetyksen parissa niin kuin. Mä lupaan, että mä katson jonkun oikein hyvän filmin ja pistän sen teillekin pyöriin sitten. Niin voitte sitten ihastella, minkälaisen herkkupalan mä löydän noista filmeistä. Ja tosiaan mä ajattelin, että tosiaan niin ainakin yhden filmin mittainen lähetys. Eli siis siitä tulee tosi pitkä setti, että jos te meinaa sitten nämä unboxerit on pitkiä, niin live-lähetys vasta pitkä onkin sitten. En tiedä, jos siellä on paljon porukkaa paikalla, niin saattaa olla, että katson useammankin filmiin sitten. Eihän sitä ikinä tiedä. Ja toki siis niin kun, eihän sitä ole pakko kokonaan katsoa, että saa tulla vaan niin kun, poikkeen siinä heittää morjestukset ja sitten lähtee menemään ja katsoa vähän mikä meininki. Mutta en syytä, vaikka lähtee kesken. Joo. No, katsotaan huomenna sitten ja toivotaan, että tekniikka pelaa niin jne. Tosiaan. Mutta joo, hei, kiitos katsojille tästä ja kiitos seurasta ja palataan sitten huomenna tai viikon päästä taas sitten nauha-asioihin. Oi, moi.